No niin, toiselta rannalta tänne Suomen rannalle saapunut Tarja Turunen, huomenta. No huomenta. Mites asutte Espanjassa normaalisti, niin onko teillä jotain tällaisia kesäperinteitä, esimerkiksi kakutusta tai No muuta? kakutusta ei kyllä, tämä on aika erikoinen perinne. No ei tätä perinteeksi voi täälläkään kutsua, mutta no sellaista ei, mutta ihanaa me nautitaan siitä ulkotilasta ja ilmasta ja säästä, mikä on vuoden ympäri meille siellä jatkuva. Vuoden ympäri päästään nauttimaan vuoristosta ja merestä ja elämästä. Tuossa aikaisemmin sanoitkin, että nyt on löytynyt semmoinen niin hyvä tukikohta Kyllä. elämälle. Kyllä se oli tosi tärkeää, että se oli vähän semmoinen homeless feeling, tiedätkö, matkalaukkuelämää elettiin monta vuotta. Että kyllä se sellainen elämä, joka tuntuu pohjattomalta, niin ei se niin kuin, kyllä se ero on huima silloin, kun se koti löytyy ja se sydän löytää sen paikkansa. Miten, et sä ihan reissaamisesta kuitenkaan ole päässyt? No en joo. Ei kyllä Kuinka se paljon kesä vie? Se ei kyllä mihinkään muuttunut viimeisen, no mitä tässä on menty tukkaputkella yli 20 vuotta. Että kyllä se, kesät on tietysti kiireellistä aikaa, mutta silleen ihanaa, että kun ne viikonloput on festareita täynnä, että pääsen palaamaan perheen luo kuitenkin muutamaksi päiväksi aina, viikoittain lähestulkoon. No nyt on vähän toinen fiilis, että kun on uutta albumia tulossa ja muuta, että äiti on pois kotoa paljon, ja että ei ole niitä pitkiä kiertueita vielä. Sitten nekin on tulollaan. Onko se ihan ympäri maailmaa? On ihan ympäri maailmaa. Missä kaikkea? Me aloitan uuden albumin myötä. Albumi julkaistaan elokuun lopulla. Niin ensimmäinen kiertue heti syyskuussa aloitetaan Venäjän pitkä kiertue. Sen jälkeen lokakuussa Etelä-Amerikan pitkä kiertue. Ja sitten tulenkin itse asiassa Suomen kamaralle vuoden lopulla pitkälle joulukiertueelle. Ja myöskin niitä joulukonsertteja on myös Keski-Euroopassa. Ja sitten ensi vuonna mennään vielä koko vuosi uuden albumin myötä kiertuetta Euroopasta Aasiaan, Amerikkaan, Etelä-Amerikkaan uudestaan. Uusi Venäjän kiertue. Wow. Oh my. Niin. Pysyykö sitä itse perässäkään enää? No, ei sitä oikeastaan ja ei sitä pysty silleen... Toki tietoisuus mulla on, että mihin pitää mennä ja mihin pitää revetä ja mihin pitää jaksaa. Mutta ei sitä niin kuin tule mietittyyn. Sitä mennään, kuitenkin mä elän siinä hetkessä ja tässä. Koska ei ehkä ole terveellistäkään miettiä etukäteen asioita, mutta pitää henkisesti, fyysisestikin itsensä kunnossa. Kulkeeko perhe mukana? No ei enää. Että tyttö aloitti koulun semmoinen pari vuotta sitten tuolla Espanjassa, niin kun siellä aloitetaan kuitenkin jo niin varhaisessa vaiheessa, että Naomi on vasta 6-vuotiaan, no 7 hän täyttää nyt heinäkuun lopulla, mutta se elämä kyllä muuttui tosi paljon siitä, että kuitenkin hän syntyi kiertueen vauvaksi ja oli mun mukana joka paikassa studioissa ja sekä myöskin keikkakiertueella maailmalla. Että maailma tuli hänelle siinä mielessä pieneksi kyllä ja se hänestä huokuu semmoisella kansainvälisenä pienenä tyttönä, kolmikielisenä tyttönä. Mutta se on iso muutos elämässä nyt. Tosiaan sulta on elokuussa tulossa uusi levy nimeltään In the Raw ja siitä on tullut jo sinkkujulkaisu Dead Promises, niin kuullaan siitä pieni näyte. Joo. Kuultiin. Oot sanonut, että haluat voimakkaan kitaran siihen laulun rinnalle. Kyllä. Tukemaan sitä mun isoa ääntä, niin sanottua isoa ääntä. Että se on vähän niin kuin mä olisin Sinfis-orkesterin edessä ja solistina ja 60-80 ihmistä tukee minua laulajana, niin mä tarvitsen sen saman tuen myös rockbändiltäni. Ja kitara on yksi instrumentti, joka antaa sen mulle. Myös kitaristit, joiden kanssa sävellän paljon musiikkia tänä päivänä, niin siitä on tullut tosi tärkeää siitä yhteistyöstä, että se on toimivaa, se on henkevää. Niin, se kuullaan tosta biisistä, mutta se kuullaan albumilta ylipäätänsäkin. Ei toki albumi on hyvin, siinä on paljon muutakin kuin pelkästään sitä kitaraa ja räikeitä bändiä, että siellä soi sinfoniaorkesteri ja siinä on paljon minun itteeni. Niin siinä on paljon sua, sä oot säveltänyt, sanottanut. Millainen prosessi tämän levyn tekeminen oli? No 2 vuoden prosessi oikeasti, että keikkakiertueiden välillä mä tulin aina kotiin ja sävelsin. Et sävellän pianon kanssa, mulla on ihana flyykeli, hyvin semmoinen melankolinen instrumentti omassa olohuoneessa ja sen kanssa sävellän. Ja toki se sävellystyö kesti ehkä sen 2 vuotta kaiken kaikkiaan, näiden biisien synnyttäminen, mutta sitten se, että se
aloitin lyrikoita kirjoittamaan tuossa vuoden alussa. Ja se oli aika tuskallinen prosessi, mutta mä uskon kyllä, että kaikkeen niin kuin tämmöiseen luovaan työhön, semmoiseen liittyy tietynlainen tuskan määrä, koska ei siitä tuskasta syntyy vaan hyvää. Sanotaan nyt näin, että per asperat astra, vaikeuksia on kautta voittoon, niin se jotenkin myöskin siinä luomistyössä, niin se kyllä se pitää paikkansa. Sut on Suomessa tunnetaan myös klassisen musiikin esittäjänä, mutta tämä metallimusiikki on pysynyt sieltä ihan Nightwishin ajoista. Mikä siinä vetää? No se oli mulle, ajattelen nyt minua niin kuin nuorta tyttöä, joka aloitin laulamaan metallibändissä. Olin klassisen musiikin opiskelija, ollut koko pienen ikäni siihen mennessä, niin mä otin sen haasteen vastaan siinä vaiheessa elämää, että lähden laulamaan metallibändin laulajana. Niinku, mä oon aina ollut sellainen ihminen, että mä rakastan haasteita. Jos mä kykenen pystyväni johonkin asiaan ja mä tykkään siitä asiasta, niin toki mä yritän parhaani. Se on niinku 100 lasissa silloin. Ja mä pysäytän mikään. Semmoinen näin. Niin se on ollut se elämä, on vienyt minua siihen ja mä löydin uuden rakkauden. Mä löysin uuden rakkauden metallimusiikista, rockista. Ja tänä päivänä sävellän itse sitä musiikkia omalle yleisölle, niin se on ihan mieletön asia, että niinhän mä kannustan ihmisiä olemaan avarakatseisia, katsomaan, jos ihminen sanoo, että ruoho on vihreämpää toisella puolen kulmaa, niin kurkistamalla siellä näkee, mitä siellä oikeasti on, koska kukaan ei tule ovelle koputtelemaan, hakemaan. Sinne toiselle puolelle on kurkistettu ja varmaan jatkuu vielä pitkään, 20 vuotta takana, ei muuta kuin hyvää keikkakesää. Kiitos paljon ja kiitos. Ja ihana olla taas täällä Suomessa. Täällä on niin ihana sää, wow! Just tilattiin Suomaan. Joo, hyvä. Ja mitä noi kakut on tuolla? Kiitos. Kiitos.